Joo, mä oon Matias Nurmi, tässä on mun scooter, eli mun potkuruma kelkkaa. Mulla oli illat odisoftit, aik paskat ja shaibat. Al-1, ihan paska, vääntynyt, kattokaa nyt, ruma. Sitten Proto SCS, sitten Spaceras. Tissin Pro headset, spinnaa, me kauemmas, mua pelottaa. Spinnaa. Sitten Tilt Legacy. Vittu. Roskis ihan ääni. Vittu hyvä. Sitten Ritirengas. Onks nää? En muista mitkä laakerit, jotkut vitu hyvät. Pyöriä vitu hyvät. Tässä on Dehupit. Tää on musta. Sanon laakereille. Patskämpi. Sitten mikä tää on? Kossi Flexi. Sitten mulla on Varpi Grip Tape ja Blunt Envy ja Droptest. Ja Candy. Vitus mun. Plus Clips tulee nyt.